ollaan hyvissä ajoin tultu tänne lentokentälle ja me on tehty kaikki esivalmistelut niin kuin me voidaan parhaimmaksi niin kuin tätä matkaa varten. Ja meillä on tavarat viety aikaisemmin jo tänne ja me on tultu niin kuin 6 tuntia ennen lennon lähtöä. Eli me ollaan varattu 4 tuntia. Me on varattu ylimääräistä aikaa. Me voidaan hoitaa asiat täällä ja täällä ei ole ketään. Täällä ei ole virkailijoita, täällä ei saa baarista viinaa. Meillä ei ole edes istumapaikkoja, kelaatkaa, Helsingissä. Me tultiin ajoissa, me ollaan ihan kusessa. Tää on Suomi.